Toni Kolehmainen, keskiviikkona FC Astana saapuu tänne Sonera Stadionille vierailulle. Millä mietteellä lähdet tähän kolmannen kierroksen ensimmäiseen karsintaotteluun? No tosi innokkaana, että vastassa on erittäin kova joukko, että se on meille hieno haaste. Okei, näitä matseja on odotettu pitkään. Nyt loistava tulos ja päästiin jatkoon edellistä kerrasta ja nyt lähtee jatkaa samalla lailla tästä. Viime kierroksella kaatui latvialainen Ventspils, nyt sitten vähän erilainen joukko, aika isokokoinen joukko vastassa. Mitkä on ne HJK:n voiton avaimet tässä otteluparissa? Kyllä meidän täytyy puolustaa tosi tiiviisti ja kun sanoit iso joukko vastassa, niin erikoistilanteet on pelattava tosi tarkkaan, ettei ne pääse niistä tekemään maaleja. Mutta oikeastaan koko paketin pitää toimia tosi hyvin, että se on laatujoukko. Että jos me mielitään jatkoa, niin ei pysty kyllä lepsuille yhtään ja täytyy kaikki onnistua. Mitkä on ne HJK-hyökkäyspeliavaimet sitten tässä otteluparissa? Nopeus varmaan voisi olla hyvä valtti isokokoista joukkuetta vastaan. Kyllä, nopeus. Ja nyt Efu on laittanut vapaareita sisään, että niistä toivottavasti saadaan taas yksi maali. Niin, erikoistilanne pelaamisen nostitkin tuossa esiin. Puolustussuuntaan varmasti tosi isossa roolissa, mutta entä hyökkäyssuuntaan? No tietysti niihin panostetaan myös hyökkäyssuuntaan. Viime KTP-matsissa kulmasta oltiin aika lähellä tehdä 1-2 maaleja. Ne kuviot on toiminut, että se on ollut pienestäkin, ettei niistä tule maaleja. Ne on hemmetin tärkeitä. KTP:tä vastaan lauantaina peli ja keskiviikkona seuraava. Tässä on ollut muutenkin tosi paljon otteluita lyhyen ajan sisään. Kuinka paljon se rupeaa jaloissa sit painamaan pelaajilla? No tietysti se palautuminen on semmoista, että siihen joutuu tekemään töitä ja joutuu huoltaa kroppaa paljon. Mutta tämmöiset matsit, Astanat ja Liverpoolit ja muut, niin kyllä ne motivoi niin paljon, että kaikki tekee parhaansa, että se palautuminen on mahdollisimman pikaista. Ensimmäinen osaottelu nyt kotona. Kuinka tärkeää se on aloittaa kotikentällä hyvällä tuloksella, että jatketaan siitä sitten Kazakstaniin hyvällä mielellä? Se on äärettömän tärkeää, että nimenomaan se, ettei me päästetä vastustaa tekemään maaleja, saadaan 1 tai 2 maaleja itse tehtyä. Se on se tärkeä juttu, että pitää saada se oma maali piettää puhtaana. Jes, kiitos Kole ja tsemppiä peliin. Kiitos.